katsoa, että kuinka tämä nätistä saa niin, että saa tuohon vielä vähän vedon poistoa kiinni. Täällä nyt tietysti sisäjohdotuksessa niin tärkeitä ole, mutta ei se nyt pahastakaan ole. En nyt tähän sisäjohdotukseen rupea tekemään mitään isompia kommervenkkejä. Muuten olisin pitänyt tähän sukkia päälle ja vahvistuksia vähän paremmin, mutta täällä tämä menettelee ihan täysin. Sellainen hyvä kotelo paitsi, että nuo luvituskynnet, joilla tämä koppa tulee kiinni, niin niiden kanssa voi olla vähän varovainen sitten, ettei no, hyväksi kehu, mutta ne olisivat paikalla. Mikäs siellä nyt on? Joku outo juttu. Noin. No tosiaan tässä on aika ohut tämä härpäke tässä kylessä, että sitä kun joutuu avaamaan, niin se on vähän varovainen, ettei sitä rikkoo. Katsotaan tällä lutralla, mikä tuossa yhdessä mittauksessa näytti vähän alakanttiin, että tuleeko täältä mitä ulos. 23,8. Pannaan se, katsotaan täältä nyt sitten vielä liitännästä. En minä näin pieniä numeroita näe, tuossa on vitonen ja tuossa on kuton. Nämä piikit ei varmaankaan tavoita ehkä tuolta. No kyllä se siellä näyttää olevan. Ei muuta kuin päälle vaan ja katsotaan, että räjähtääkö tämä. Tässä tehdään välillä tämmöinen pieni lämpenemisen seuranta, kun tämä on joka tapauksessa vähän tiukka paketti ja täytyy nyt katsoa varmuuden vuoksi tämä, että kuinka nämä rakenteet rupeaa tästä. Tämä on vielä suljettu vielä, mutta kuitenkin. Niin. Että jos rupeaa liikaa lämpiämään, niin sitten täytyy miettiä jotain muuta. Tää nyt hirveitä lämpiä ja kyllä se siellä 10 000 näyttää olevan tasan. Ei siinä mitään. Pitkään aikaan näillä vihreillä puristanut pääteholkkia, mutta kun käy tuonne autoon noin toiset vihdit, niin se tuolla käy hyvin. Tämmöset vanhat. Tein tänne tämmösen ihan perinteisen karvin tänne, että onko se ruotsiksi skarv vai mitä se on, mutta ei muuta kuin sukka päälle ja sinne. Tällä vihdillä vaan näyttää hyvinkin lähtevän. Täällä roskia saadaan aikaiseksi, jos ei muuta. Pistelin vähän väliaikaisesti näitä kytketalangan pätkillä noita johtoja yhteen, että pysyvät niput vähän, nipuissa vähän johdot samoilla mitoilla. Kuinka paljon eri mittaisia niistä. Katsellaas nyt, kuinka tää tästä sujuu. Ei sujuu ollenkaan.
kun on hänen faksuja nämä johdot näihin liittimiin. Melkein parempi toi sukka laittaa sitä myöten, kun juottanut, niin pysyypi paremmin tuo johto. Koskahan toi kiristää tuohon. Se piti olla ykkönen ja se piti olla suurennuslasilla katsottuna se oli ykkönen ja se piti olla plus 12 volttia. Onko se oikein? Tässä ainakin mun mielestä näyttäisi sinne menevän. No sitten. Kakkonen olisi miinus 12 volttia ja se on tuo sininen. Sinäkin jos. Sitten. Kolmonen plus 5 volttia, eli on asettuma. Susa lukee suomeksi kutonen. Kutonen mulla siinä ollut, niin siihen sitten. Jännitesyötöt valmiina lukuun ottamatta tuota niputusta, että tuo voisi tässä vaiheessa tehdä nuo johtojen sidokset. Se on vähän sitä ylimittaa näin, että ne tulee tuonne.